Millaiset lattiapinnoiteratkaisut sopivat kouluihin? Tampereen Ahvenisjärven koulun uudiskohteessa suurin osa lattioista on pinnoitettu Nanten pinnoitteilla. Alakerran lattioissa on käytetty vesihöyryä läpäisevää mattapintaista Nanten SLV Deco epoksipinnoitetta. Pinnoite on hengittävä ja näin ollen erinomainen valinta maanvastaisiin rakenteisiin. Yläkerran tiloihin on valittu Nanten Decofloor Comfort Plus -11 desibeliä menetelmä. Elastinen ja askelääntä vaimentava polyuretaanipinnoite lisää askelmukavuutta ja vähentää askeläänistä muodostuvaa melun tasoa. Pinnoite on esteettinen, sileä ja mattapintainen. Sisäänkäyntien sekä keittiötilojen lattioihin on valittu Nanten Acryli System 20 NM1 pinnoite. Akryylipinnoite on nopeasti kovettuva ja kovaa kulutusta kestävä ja sopii erinomaisesti vesirasituksen alaisiin tiloihin.